kun muumi Peikko pikku myy ja muumi pappa esiintyy. Silloin laulu kutsukoon, tuijottelu tuokioon, Kämuumilaaksoon, Kämuumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat, pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Nyt saat kuulla tarinan muumipeikosta ja pikkuisesta lohikäärmeestä. Voimme lukea kirjaa yhdessä. Käännä sivua silloin, kun kuulet tämän helähdyksen. Aloitetaan sitten. Muumilaaksossa oli satanut kaatamalla koko päivän. Aivan kuin joku olisi kiskaissut taivaasta tulpan ja kadottanut sen. Kun Muumilaakson väki illan pimetessä kävi levolle, satoi yö. Varhain aamulla sade lakkasi. Auringonsäteet pilkahtivat vuorten lomasta ja kuvastuivat vesilätäköihin, joita oli siellä täällä sateen jäljiltä. Koko laakso sädehti ja linnut liitelivät taas taivaalla. Aurinko oli herättänyt myös muumipeikon. Hän hyppäsi vuoteesta ja juoksi portaita alas keittiöön, missä muumimamma oli tiskaamassa. Muumipeikko meni keittiön kaapille ja otti hyllyltä ison lasitölkin. Äiti, saanko tämän lainaksi? Totta kai. Muumipeikko säntäsi tölkin kanssa keittiön toiseen päähän. Hän nappasi hyllyltä siivilän ja katsoi tutkivasti muumimammaa. Saanko lainata tätäkin? Saat, mutta mihin tarvitset niitä? Salaisuus. Sitten muumipeikko kirmaisi ovesta lasitölkkiä siivillä käpälissään. Muumipeikko juoksi pienelle lammelle, joka oli laakson keskellä. Hän oli varma, että oli edellisenä päivänä nähnyt siellä merihevosen. Sen hän halusi pyydystää. Lasitölkkiä siivillä kainalossa muumipeikko asteli lampeen ja työnsi kuononsa veden alle. Hän alkoi etsiä. Yhtäkkiä hän näki jonkin välkähtävän vedessä, mutta se katosi saman tien kiven alle. Se on. Muumipeikko hiipi kiven luo ja sai vaivoin kohotettua sitä. Taaskin hän ehti nähdä vain vilauksen pikkuolennosta ennen kuin se katosi. Muumipeikko ei kuitenkaan antanut periksi. Hän halusi merihevosen ja jatkoi sen pyydystämistä, kunnes vihdoin onnistui. Muumipeikko loikkasi vedestä ja tanssi riemusta tölkki sylissä. Minä sain sen! Muumipeikko piteli tölkkiä valoa vasten ja ihaili merihevosta. Merihevosella oli 6 jalkaa. Se oli vihreän ja kellan kukertava ja sen siivet olivat läpinäkyvät. Pää
ei muistuttanut lainkaan merihevosen päätä. Muumipeikon mielestä olento näytti enemmän pieneltä lohikäärmeeltä. Ehkä se ei ollutkaan merihevonen. Kun Muumipeikko oli palannut löytönsä kanssa kotiin, hän päätti näyttää sitä ensimmäiseksi Nuuskamuikkuselle. Mutta sitä ennen Muumipeikko halusi varmistua, että oli löytänyt oikean lohikäärmeen. Varovasti hän hiipi sisään, mutta törmäsi portaissa Pikku Myyhyn. Mitä sinulla on? Muumipeikko piilotti tölkin selän taa. Ei mitään, ei yhtikäs mitään. Turha piilotella, minä näin. Äidin antama tyhjä hillotölkki vain. Höpö, siinä on jotakin. Minä sanon, että ei ole. Muumipeikko käännähti äkkiä ja pinkaisi yläkertaan omaan huoneeseensa. Muumipeikko laski tölkin pöydälle ja aukaisi suuren hakuteoksen. Kaiken tiedon kirjasta hän löysi kuvan lohikäärmeestä ja se oli täsmälleen lasipurkin lohikäärmeen näköinen. Lohikäärme. Olin oikeassa. Sen täytyy olla lohikäärmen vauva. Se on tullut sateen mukana ja se on maapallon viimeinen lohikäärme. Muumipeikko kiersi tölkin kannen auki niin, että uusi ystävä sai ilmaa. Lohikäärme ryömi oitis ulos. Muumipeikko yritti syöttää sitä, mutta se ei huolinut hedelmiä, pähkinöitä eikä kakkua. Sen sijaan se huomasi katossa kärpäsen ja nappasi sen heti merkillisellä kielellään. Lohikäärme maiskutti äänekkäästi ja lipoi tyytyväisenä kieltään. Muumipeikkokin oli nälkäinen. Kun äiti huusi häntä syömään, hän käski lohikäärmeen odottaa ja riensi alakertaan. Kaikki istuivat jo pöydässä. Pikku Myy näytti Muumipeikolle hapanta naamaa. Jotkut pitävät salaisuuksia lasitölkissä. Ai, salaisuuksia, jotka sihisevät. Muumipappa nosti katseensa sanomalehdestä. Saitko pyydystettyä jotain siivilällä? Hän sai jotain, minkä hän on piilottanut huoneeseensa. Lörppää. Ja Pikku Myy jatkoi. Jotkut pitävät lasipurkissa myrkyllisiä skorpioneja tai ilmatoja, ja ne ovat hyvin pieniä tai inottavia ja vaarallisia tuhatjalkaisia, jotka lisääntyvät ja lisääntyvät joka viikko. Pikku Myy kahmaisi lasin käsinsä ja urskutti pillillä maitoa. Ja sitten ne otukset syövät, rohmuavat meidät kaikki suuhunsa. Muumipappa katsoi Muumipeikkoa. Ulkoavaruudessa sellaisia voi olla. Muumimamma puisteli säälivästi päätään. Kulta, me elämme maan päällä. Pikku Myyllä oli tietenkin hyvä selitys. Mutta niitä on voinut pudota maahan sateen mukana. Muumipeikko ei jaksanut enää kuunnella arvailuja salaisuudestaan. Hän työnsi lautasen syrjään ja nousi pöydästä. Lähden tapaamaan Nuuskamuikkusta. Joko sinä söit? Joo, äiti. Sano, ettei kukaan saa mennä huoneeseeni tai minä en vastaa seurauksista. Ainutkaan elävä sielu ei saa avata huoneesi ovea. Muumipeikko säntäsi pois ja Pikku Myy huokaisi raskaasti. Hän menee kertomaan Nuuskamuikkuselle. Muumimamma katsoi Pikku Myytä sovittelevasti. Hyvät ystävät aina ensin. Nuuskamuikkunen oli joen rannalla laittelemassa kalavehkeitä. Muumipeikko juoksi hänen luokseen ja kävi istumaan kovasti puuskuttaen. Lähdetkö taas onkimaan? Kortit kertoivat, että jos saan saaliiksi 5 särkeä, lähden etelään. Muumipeikko tiesi, että Nuuskamuikkunen oli hiukan taikauskoinen ja teki aina mitä kortit sanoivat. Niinpä hän tuli surulliseksi. Se olisi kamalaa. Olisin hirvittävän yksinäinen, jos lähtisit pois.
Kenen kanssa juttelisin? Kenelle kertoisin salaisuuksiani? Sitten Muumipeikko muisti, mitä varten hän oli tullut tapaamaan Nuuskamuikkusta. Ai niin! Minulla on näytettävää. Nuuskamuikkunen ei halunnut lähteä katsomaan. Hän halusi ongelle. Mutta kun Muumipeikko vakuutti, ettei kala syö sateen jälkeen, Nuuskamuikkusen ei auttanut muu kuin seurata häntä. Oletko ikinä nähnyt lohikäärmettä? En tietenkään. Lohikäärmeet katosivat jo satoja vuosia sitten. Muumipeikko tuijotti tyhjyyteen salaperäinen ilme kasvoillaan. Entä jos jossain olisi vielä yksi lohikäärme elossa? Nuuskamuikkunen katseli ihmeissään. Näet taas päiväunia, Muumipeikko. Minä en usko ennen kuin näen. Mutta jos näen, niin uskon, oli se miten päätöntä tahansa. Muumipeikon huoneessa lohikäärmettä ei kuitenkaan alkuun näkynyt. Nuuskamuikkunen huomasi sen ensimmäisenä. Silmät pyöreinä Nuuskamuikkunen tuijotti sitä. Oikea lohikäärme! Yhtäkkiä lohikäärme alkoi lennellä ympäri huonetta. Muumipeikko oli revetä ilosta. Hän oli ylpeä siitä, että hänen lohikäärmeensä osasi lentää. Siinä samassa lohikäärme syöksyi Muumipeikkoa kohti. Puri häntä päähän ja pyrähti Nuuskamuikkusen luo. Muumipeikko pelkäsi, että lohikäärme purisi myös Nuuskamuikkusta. Mutta se laskeutuikin varovasti tämän olkapään. Muumipeikko katsoi heitä kaden mielin. Se näyttää pitävän sinusta. Muumipeikko ja Nuuskamuikkunen veivät lohikäärmeen ruokasaliin ja asettivat sen pöytään istumaan muiden viereen. Kaikki tuijottivat lohikäärmettä silmät selällään. Lohikäärme viis veisasi uteliaista katseista. Se vain istui vaiti ja nuoleskeli itseään kuin kissanpoika. Niiskuneidistä se oli pieni namupala, mutta Pikku Myy oli toista mieltä. Ei namupala alkuunkaan. Pieni, mutta villi. Siihen Nipsu tokaisi. Ihan niin kuin sinäkin. Juuri silloin lohikäärme ponnahti ylös ja puri Pikkumyytä korvaan. Se levitti siipensä ja lenteli vuoron perään jokaisen luo ja yritti purra kaikkia. Nuuskamuikkunen istui keittiön penkillä muista syrjässä. Ja nyt lohikäärme suuntasi häntä kohti. Mutta Nuuskamuikkusta se ei purrut, vaan laskeutui hiljaa hänen viereensä. Muumimamma oli hieman järkyttynyt. Se näyttää vainoavan korvia. Pikku Myy oli tuohduksissaan. Nuuskamuikkusen korvia se ei vainoa. Miksei se pure Nuuskamuikkusta? Äkkiä lohikäärme näki kärpäsen ja lensi sen perään. Sitten se laskeutui ruokapöydälle. Hetki sen jälkeen, kun Nuuskamuikkunen oli juonut kahvikuppinsa tyhjäksi. Nuuskamuikkunen kiitti kahvista ja pani kupin ylösalaisin lohikäärmeen päälle. Hän ei halunnut lohikäärmeen lähtevän peräänsä, koska silloin Muumipeikko olisi tullut surulliseksi. Nuuskamuikkusen mentyä Muumipeikko nosti kupin syrjään, että lohikäärme sai hengitettyä. Ja heti se lensi ikkunaan etsien katseellaan Nuuskamuikkusta. Koko Muumiperhe kokoontui lohikäärmeen ympärille. Nuuskamuikkunen näkyi kulkevan joelle päin. Lohikäärme vikisi ja raapi ikkunaa. Se pitää vain Nuuskamuikkusesta. Muumipeikko huokaisi. Kaikkihan me pidämme Nuuskamuikkusesta. Typerä lohikäärme! Eikä ole! Muumipeikko oli samalla kertaa vihainen ja surullinen ja lähti murheen murtamana toisten seurasta. Muumimamma huusi hänen peräänsä. Muumipeikko, ole niin kiltti ja vie lohikäärme huoneeseesi. Muumipeikko käännähti kannoillaan ja avasi ikkunan. Näin on parempi.
Muumipeikko seurasi katseellaan lohikäärmettä, kunnes se katosi näkyvistä. Voitte käydä tervehtimässä sitä Nuuskamuikkusen teltalla. Se istuu takulla Nuuskamuikkusen olkapäällä ja Nuuskamuikkunen lähtee piakkoin etelään niin, että menköön hänen mukaansa. Oma peikko kultani. Myöhemmin samana päivänä Nuuskamuikkunen oli joella onkimassa. Ja aivan kuten Muumipeikko oli ennustanut, lohikäärme nukkui Nuuskamuikkusen olkapäällä. Ilta teki tuloaan ja Nuuskamuikkunen käski lohikäärmeen lentää takaisin Muumipeikon luo. Mutta lohikäärme pyrähti vain ilmaan ja laskeutui sitten Nuuskamuikkusen hatulle. Älä tee noin. Takaisin Muumipeikon luo. Olethan sinä mukava ja olisi hauska pitää sinut seurana, mutta ajattele Muumipeikkoa. Kala oli tarttunut onkeen. Nuuskamuikkunen nykäisi vavasta, irrotti kalan koukusta ja heitti sen sankoon muiden onkimiensä kalojen joukkoon. Viides särki, jopas on. Juuri silloin tuli joku soutuveneellä ja Nuuskamuikkunen sai aatteen. Muukalainen pysähtyi tervehtimään. Menetkö kauas? No jokseenkin. Sinulle tulee varmasti nälkä. Otatko kalaa? Nuuskamuikkunen antoi miehelle sangosta 5 kalaa. Mitä tahdot vastalahjaksi? Pikku palveluksen. Nuuskamuikkunen repi kannun pohjalle ruohoa. Sitten hän pani varovasti nukkuvan lohikäärmeen kannuun, nosti kannen päälle ja antoi kannun veneessä olevalle miehelle. Kuljeta tämä kannu niin kauaksi kuin kykenet. Ja sitten jätän sen. Niin, johonkin mukavaan paikkaan, missä on paljon kärpäsiä. Nuuskamuikkunen hymyili miehelle ja tyrkkäsi veneen liikkeelle. Pian mies oli lipunut veneineen näkymättömiin. Hetken päästä tuli Muumipeikko. Hän pysähtyi Nuuskamuikkusen eteen ja katsoi kysyvästi. Missä se on? Mikä se? Lohikäärme. Kai se tänne tuli. Ei, luulin, että se oli huoneessasi nukkumassa. Muumipeikko oli ihmeissään. Ei, minä päästin sen ikkunasta. No jaa, lohikäärmeet ovat huikentelevaisia. Eivät oikeastaan muusta välitä kuin lihavista kärpäsistä. Nyt Muumipeikko huomasi sangon. Joko sait 5 särkiä? En, olit oikeassa, kala ei syö. Sinä jäät siis tänne. Jaa, olen taikauskoinen. En uskalla vastustaa kortteja. Muumipeikko oli villinä ilosta. Hän tanssi Nuuskamuikkusen ympärillä. Oh, sehän on hyvä. Voi miten hauskaa. Huippu ihanaa. Muumipeikko ja Nuuskamuikkunen kulkivat laaksoa pitkin. Aurinko laski ja maalasi taivaan uskomattomin värein. Muumipeikko oli niin onnellinen Nuuskamuikkusen jäämisestä Muumilaaksoon, että unohti tyystin lohikäärmeen. Ei muumitaloa lukita yöksi, ei muumi. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, ei muumi. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumi. Ei muumit, ei muumit taloa lukita yöksi, ei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, ei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit, hei muumit.